No niin, nyt tästä lähdetään sitten pienelle pyöräilylle ihan kohta ja tällaista. Ja hyvin oli tullut kommenttia, kaikki arvailee siellä ja kommentoi niin perkeleesti sormet syyhyten, mutta ei siitä sen kommenteissa sen enempää. Täytyy varmaan rautalangasta vääntää vähän noihin kommentteihin, mutta ei ainakaan vielä. Joo, sit tuli tämmönen tuli. Mä ihmettelen, että mikä tää on. Ja tässä lukee, että saa lukea terve Nilo 2, saa lukea videolla. Miten on lähtenyt talvi siellä käyntiin? Täällä on lähtenyt hyvin. Onko sulla mitään erikoisia suunnitelmia jouluksi? Mun mielestäni joulu on 5/5 ja onneksi se alkaa jo ensi viikolla. Onko sulla joulutoiveita? Mitä minä olen toivonut lahjaksi? Tässä sanotaan, että hän on toivonut Samsung Notebook, Galaxy S7 puhelinta. Hyvää joulua sinulle. Ja sitten PS mukana pieni lahjoitus ja hyvää joulua toivottaa sinulle Nanu. Yes, Nanu toivottaa täältä. Kiitoksia sinne hyvästä kirjeestä. Laitetaan talteen. Tääkin laitetaan säästöön. Tämä ja katsotaan mikä täältä tulee sitten. Eli lähdetään tästä sitten kohta, kun päästään, niin pikkusen pyöräilemään. Ahaa, sieltä tuli tämä. Tämmönen pikku lahjoitus tuli. Ei se tullut kuin tää Akuankan kartta. Kiitoksia vaan Akuankan kartassa. Tää on ihan näppärä. Näppärä systeemi on. Joo, tällainen tuli ja ei muuta kuin kiitoksia vaan. Joo, ei tässä muuta sitten ollutkaan kuin tää Akuankan juttu, mutta ei se mitään. Onhan sekin jotain. Ei muuta kuin oikein hyvää joulun odotusta sinne suuntaan. Toivottavasti saat hyviä lahjoja. Ja tällaista ja ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin. Nyt sitten pyöräileen. No niin, tästä sitä lähdettiin pyöräileen. Ei tiedä mihin pyöräillään. Kyllä tää ilma on taas samanlainen, ettei siinä voi tietää mitä tuolta taivaalta tulee. Kun taivas on sen näköinen, että kohta se heittää vettä niskaan niin, että lähtee. Tai sitten ei heitä vettä niskaan ollenkaan. Tällästä. Tästä tää pyöräily sitten taas alkaa nää. Samat reitit mennään niinku miljoonaan kertaan läpi sitten. Mitään, että kyllä tähän pyöräilyynkin saisi tulla uusia reittejä. Mitä mä vittin minnekään hiton 7-8 kilsaa lähtee pyöräileen, että pääsis sinne tietylle mestolle. Jos tästä nurkilta pääsis uusiin mestoihin, niin se olisi kyllä hyvä, mutta ei siitä sitten enempää. Kun en ole varma mihin sitä lähtis pyöräileen. Ja tällaista. Tuntuu niin kosteelta ja märältä kosteelta paikalta tai sillä, että on satanut niin perkeleesti taas vettä. Ja tällaista, että pitäisikö lähteä tsiikailemaan junia? Vai mitä sitä sitten tekis? Kun ei oikein itsekään tiedä. Pyöräillään hetkiksi tähän asti. Ja mietitään tässä sitten, että mihin sitä lähtis pyöräileen, kun ei oikein itsekään tiedä, että mihin sitä heittäis pienen pyöräilylenkin tänään. Tuntuu, että tää on niin semmonen, taas semmonen ilma, että huhhuh, mutta ei voi mitään. Aina ei saa sitä parasta ilmaa, mikä joskus on ollut. Ei oo kohta moneen kuukauteen ollut semmoista hyvää ilmaa. Tai melkein kuukauteen kohta niin hyvää ilmaa, että sukat pyöris jalassa. Mutta ei, siitä sit sen enempää. Pitäisikö miettiä? Joo, mä taidankin lähtee junia tsiikaan. Mennään niitä katteleen tällä kertaa. Otetaan fillarimatkaa ja pyöräytetään fillarilla sitten sinne päin. Jos niitä lähtis sitten tsiikailemaan. Tästä sitten.
tästä vain mentäisiin nopeasti eteenpäin. Mennään vähän punaisia päin, mutta ei haittaa. Mennään eikä meinata. Joo, tällä kertaa lähdetään fillarilla. Junia katteleen, ei mennä kävellen. Tällästä. Toi vihottelee, toi taas toi polvi vihottelee. Tuntuu, että vasenta polvea rupee särkeen. Mä sen yksi kerta tempasin tohon niinku pöytään. Istuin siinä jotain TV-ohjelmaa kattelin ja sit mä ajattelin, että mä menin sitä vessaan ja polven tempasin siihen pöydän kulmaan, että napsahti. Siitä on aikaa. Joo, täällä alkaa tuntuu, että alkaa pikkusen tihuttaa vettä. Täällä ei kosteesti. Niin ei täälläkään rupee viihtyä sen kauempaa täällä, että jos muutaman junan saan ja sitten teen pienen pyöräily johonkin suuntaan, niin se on sitten siinä. Joo, ei tässä sen kummempaa. Joo. Ei muuta kuin tästä se jatkuu. Katsotaan hetken päästä, jos saadaan junia näkyviin. No niin, nyt sitä juna tulee. No niin, odotus palkittiin. Ja mä ihmettelin, että miksi tätä raidetta tulee, kun tossa oli toi ihan toi toisen niin kun ojan puolimmainen raide, ihan viimeisin raide kolmannesta raiteesta. Toi niin kun oikeanpuolimmainen raide, tuota päin katsottuna ja tuota päin katsottuna vasen raide, niin siellä palaa siniset valot, tai vihreät valot siis, sinisiä ei olekaan valoja, mutta tässä oli keltaiset valot ja silti sieltä juna tuli ihan tästä vierestä. Et mikä tää homman nimi on ja tuleeko sieltä lisää junaa sitten. Odotetaan ja katsestaan, mitä sieltä tapahtuu. Saatiinhan me se odotettu juna tähän videolle pitkästä aikaa, näitä junajuttujakin. Ne kyllä herkistää, nämä junat on hyvä juttu, että näitä voi tulla fiilistelemään. Joo. Ja siitä verhoasiasta. Kaikki sitä ihmettelee, että kuka laittaa verhot. Kyllä mä itse ne laitan, mutta minä en ole mikään silityksen maailmanmestari, niin en silitä niitä verhoja. Siinähän se on, että kun jos silittäisi enemmän tuotteita, eikö yleensä naiset silittele enemmän tuotteita kuin miehet? Aha, sieltä tulee joku ratapihan juttu, katsotaan mikä se tulee. Siitä tulee tommonen vaunu, tuli nyt vastaan. Näppärää saatiin videolle, tommonen kihässäkkä tosta. Vaunu sitten, ei se ollutkaan mikään juna, mikä sieltä tuli. Saatiin tommonen pikkunenkin siisti juttu nyt tähän videolle. Videolle sitä kansia. Tällästä ja kello on 15 yli 3. Tai yhden siis. Eikä kolme, sanoin kolme. Joo, tällaista ja niin siitä, kun kaikki paa saa niin perkeleesti siitä, että puutyöt kiinnostaa, niin mä väännän sen rautalangasta teille katsojille nyt. Eli ne ei enää kiinnosta, kun mulla on se pölyallergiasysteemi, niin puutyöt ei kiinnosta enää. Ja ne kiinnosti silloin ala-asteen aikana, kun ala-asteella ollaan, niin silloinhan ei ole kuin valittavina se rättikässy, eli teet jotain, ompelet ja teet jotain, mitä nyt ompelu, mitä jos keksit, mitä sä ompelet ja teet rättikäsitöissä, tai sitten menet puutöihin. Kaksi vaihtoehtoa ala-asteella saa valita. Mä otin silloin puutyöt, mua ei mikään rättikässy kiinnostanut. Ommella tehdä mitään ompeluhommia, se ei ole mun juttu, se on vaan naisten juttu, niin se ei kiinnosta se homma.
ja tällaista, niin sen takia ne puutyöt sitten rupes kiinnostaan ja yläasteella ne kiinnosti kans enemmän kuin toi kotitalous. Ja kyllä kotitalous meni jonkun verran, se ei kiinnostanut niin paljon tehdä kokkihommia kotitalouspuolta, kun puutyöt oli se ykkösasia. Tämmönen. Joo, mutta sitten mulle todettiin, kun mä kävin sen allergiatestin, että mulla on pölyallergia, ja sitten se puun pölyt ja nämä, niin ei onnistu, kun ottaa henkeen ja nenää, jos pölisee, niin on ihan tukossa, niin siitä ei tule yhtään mitään tehdä puuhommia. Sellaista, niin nyt mä olen sen rautalangasta vääntänyt, että silloin se kiinnosti, kun mä olin 8V, ja yläasteella ollaanko yläasteella noin 13-15-vuotias ollaan yläasteella, niin silloin ne kiinnosti, ei kiinnosta enää. Vähän tää keikkuu tämä. Tää on tällainen keikkuja tämä. Bum, bum, bum. Joo. Tällaista viileyttä tulin tähän fiilisteleen taas tätä järveä kattoon. Tätä olisi hienoa vetää vesiskootterilla tästä järveen läpi. Tästä syveti vesiskootterilla niin paljon tukka hulmuten vaan vetää eteenpäin. Ja tällaista. Joo. Tämmönen on tää keskiviikon toi ulkoilut sitten melkein tässä. Fiilistellään vähän noita junia tässä ja kun tääkin on semmonen samanlainen ilma, että kosteutta on, takki ei on onneksi kostea, mutta sen huomaa, että se vähän on märkästunut pikkuisen nihkeästi, kun tulee täällä niin kuin vähän sataa tai sillä nihkeästi tulee vettä ja sumua, ne lupas tälle päivälle sumua. Ja ei tiedä yhtään tässä taivaasta, kun taivas on sen näköinen, että koska se jotain rysäyttää päälle pikkusen, niin tällaista. Joo, ei tässä sen ihmeempää. Tähän taas matopesulaiturille. Tässä on fiilistellut kuin kesällä viimeksi, silloin kun oli kunnon lämmintä, niin fiilisteltiin täällä. Ja tällaista. Joo, ei tässä sen ihmeempää. Varmaan vielä tästä jollekin pyöräilylle lähettäis ehkä. Ja mulla ei ole mitään verhoja, saan tänään ne jouluverhot pestynä ja tällaista. Jep. Joo, sitten heitän kysymyksen tähän vielä, että kuinka paljon sinä olet käyttänyt silitysrautaa? Onko tullut poltettua lakanoita tai vaatteita tai tällaisia, kun et ole osannut käyttää silitysrautaa? Itse ei ole hirveästi kokemusta silitysraudan käytöstä. Voin myöntää sen. Joo. Eikä myöskään ompelukoneen kanssa. Ompelukonetta olen viimeksi käyttänyt ala-asteella. Ja näin. Tällaista. Kyllä se tästä pikkuhiljaa mukavaksi menee tää mukavasti mennyt tää pikkupyöräily. Ilma on sellainen nihkee, kostee, pikkusen tihuttaa semmoista pientä nihkeyttä, että vaatteiden pinta kastuu pikkusen. Ei ne paljon kastu, mutta tietää, että täällä jotain ilmassa on jotain tihuttelua. Sieltäkin huomaa, että pikkusen tulee jotain ilmasta tihuttaa täältä, kun ollaan tässä ulkona. Joo. Kyllä on ollut surkeat ilmat. Kaikki sen tietää, että on surkeat ilmat, mutta silti vaan täällä nyt ollaan, kun mä ajattelin, että mä meen tänään, kun eilen en käynyt. Joo. Musta ei semmoista himoliikkujaa saa. Tästä näkee tästäkin, että tää polkupyörän satulan päälle on pienesti tullut vettä. Pientä tihuttelua siihen on tullut. Märkää se on. Ja tällaista. Niin kyllä se tästä pikkuhiljaa eteenpäin menee, että minusta ei mitään himoliikkujaa tuu. Ei vaikka kuinka yrittäisi. Jep. Ettei tarvitse sitten kuunnella sellaista biisiä, että niin kuin Eppu Normani laulaa, että musta on tullut urheiluhullu. Sitä saa sitten kuulla, ettei tuu sellaista, että nythän se on ihan urheiluhullu. Näin. Sellaista. Ei tässä sen kummempaa. Mä jatkan tästä vielä hetken fiilistelyä ja kohta kotiin. Ja nythän oli junat nähty. 2 junaa saatiin tälle videolle ja ulkoilu oli
3/5,5 oli ulkoilu tällä kertaa. Ja joo, tästä lähden kotiopäin, ettei ihan tuu sellaista, että sataa kaatamalla vettä, niin näihin kuvia tunnelmiin. Kattokaa nyt mikä ilma, aika nihkeä on. Annattaa vaan myöntää siellä katsoja, että on aika nihkeä vesisade, eikö ilma on aika nihkeä. Ei mulla sen kummempaa näihin kuvia tunnelmiin. Olihan ulkoilu.